Temppari Sprintti 2017. Ja aivan kohta meillä alkaa koirahiihtoa miesten ja naisten sarjaa 7,5 kilometriä. Kilpailut aloittaa Laura Jortama. 25-vuotias Turun Neitokainen ja koira Maija. Ja näin käynnistyy Lemppari Sprintti 2017. Laura Jortama ja Maija Koira. Ja näin sieltä lähtee Väini vetämään ja parhaat on tavoitteena hiihtää maaliin. Radalle lähti ja hän perässä siis Terry Puttonen. Ja tässä vain Terry Puttonen tulee ensimmäisenä maaliin. Nyt annetaan aplodit ja perässä Laura Jortama annetaan Terrypa. Aplodit kummallekin. Porivaliokolle. Näin on saatu sitten koirahiihtoon miehet naiset A-sarjaa. Ja tosiaan Laura Jortama ainoa tämän sarjan edustaja sitten koirahiihto naiset B. Lähes 100 kilpailua takapäin. Muut 24-vuotiaita koiraa. Kaikki siirtelen askeja. Hyvä, hyvä! Ah!
komentaa näitä. Jäiteet! Eteen. Starttiin sitten, kun lähtee neljän kohdan valjakkoajo. Kuidan valjakkoajosta. Näin kohti ajan perä. Koordineen maalialueelle. Ja näin koira kirkkoit maaliviivan, näin sitten myös. Pääsee Sofiakin Rekinen maaliin. Hello.
lähtee rikkomattaan ja seuraavana sitten tavoitteena päästä maaliin. Anne mennä! Tavoitteena kuulemma, että perustu taas ainakin voittaa. Nyt saadaan nuorten sarjaa sitten Ylva Pöllänen. Kolme Jare! Ja näin! Jare Halmen maalista. Ja SPU:n edustaja seuraava. Tulemme rinteessä äänen numero 22. Sini Koukkuri. Ja Sini nostaa tästä pystyyn. Sini on tyytyväinen suoritukseen. Hän on kaksi kilpailijaa saatu jo maaliin. Neljän koiden valjakkoajosta ja matkana 7,5 kilometriä. Ja se näyttää olevan Lasse Valo. Seuraava SHS. Ja Lasse painaa kohti maaliviivaa. Ja näin on Lasse maalissa. Ja se on numero 24, Riikka Leppänen. Seurana SOS. Riikka painaa kohti maali suoraan. Ja näin Riikka kiinnittää viivan. Saadaan Riikka Leppänen maali ja sieltä on tulossa seuraavat kilpailijat. Ja hyvää vauhtia jalkottaa koiran elikko. Tänne maali suoralle. Tero Asula, LSVU. Seuraava kovasti kohta tuon painavaa tässä maalin tullessa. Ja sitten saadaan sieltä kilpailijaa. Onko numero 29? 28, se on Satu Ihalainen. Satu Ihalainen saadaan maaliin. Ja numero 29, Anna Hirvilammi, seuraava SOS. Näin Anna Hirvilammi, antaa kaikkensa vielä. Näin saadaan Anna maaliin. Mikä hiasku. Kysy Ella, nuorten sarjan edustaja Ella Pöllänen.
Ja tiukka loppu vielä siihen. Minä saa hella pelin maailman ja illan seurana FKF. Ja tosiaan tuossa Nilinkorvalle kojassa sekä 0.5 kilometriä matkana yksi kilpailu pitäisi olla. Ei kärsineet koirat näyttävät kaikkein saantaneelta. Nyt päästään tasaiselle Nilinkorvalle. Jaa, tämä on saatu kaplaudit myös Elli Pärssiselle. Me saadaan sitten Nilinkorvan valjakko aja 7,5 kilometriä valmiiksi. Viimeisen alamäki karkeeseen. Ja siinä on pitelemistä, että saa pysytuoleen päällä. Ja näin numero 35, Pasi Heinonen maaliin. Ja hyvä, annetaan reilut aplodit Pasille. Pasi tuli kuin lentäen. Lentäen Tikkulan yltä tänne maalialueelle. Sieltä tänne maalialueelle säntää. Ja näin, Vesa-Pekka Lehtomäki. Yrittää maalilinjan juuri nyt. Jää hieman Pasi Heinoselle, mutta odotellaan sitten, mitkä ovat nuo lopulliset ajat. Saadaan tulospalvelusta tulokset sitten tämän lähdön jälkeen, saadaan kilpailijoita enemmän maaliin. Sieltä tulee sitten Norrekin kartaa tiukasti viimeisen mutkaan ja tiukkaa tekee, tulee maalialueella. On aivan hirvittävää kyytiä, tullaan tuo loppu. Ja näin jäädät lukkoon, kun Ville Halme maaliviivan ylittää. Ei avannut tiivistä.
ja maalialueella, ja kun tuolta Mäenpäältä tulee sitten seuraava valjakko. Ja kovasti Kirsi kyllittää kooria vielä tasaan loppuun asti. Ja ylhäällisesti Kieli Koskela tulee sieltä alta koirista. Ylittää tuon maalialueen. Viimeisen kaarteeseen. Ja kuka sieltä saadaan sitten seuraavaksi maaliin. Se on numero 41. Sampsa Mäkijärvelä. Näin Sampsa Koskela. Kaikkensa tuossa lopussa saadaan Sampsakin maaliin. Ja se on Anni Mettälä. Anne Mettälä luisuttaa Reijalaksia kohti maali suoraan. Ja nyt saadaan Anne Mettälä sinne maaliin. Vielä yksi kilpailija Mikko Paajanen. Ja Paajanen tavoittaa. Viimeinen pitkä suora ennen tuota viimeistä mutkaa, ja sen jälkeen Sampsa kannustaa koiriaan parhaaseen iskuun, kunnon loppurykäisy. Ja siitä kelpoa aika sitten. No niin, mennään! Ja näin! Saadaan sitten 8 kohdan valikkojen kilpailijat maaliin! Tiukkaa tänään 45. Ai.
Nämä kaksi kaatumista tapahtuu siellä. Ensimmäisen ajan tuli juuri ilmi, mutta kaikessa neljä Pärssinen. Mutta mitä tapahtuu? Siellä sitten Sonja Purra tuossa maaliin. 47. Laura Yre. Ja 46. Riina Sinervoa. Maaliin. Muutama tiukkaa rytinää tuossa lopussa. Ja hyvä ja siellä Parikka hetkellästi. Numero 52. Ilta Parikka tulee. Pisteen pitävään. Riisa ohjaa sitten. Ei. Riippaassa sivuluusussa, mutta ei nahon saadaan. Siitä parikkatin maaliin. Jaa, siellä vähän varmon päälle pelataan. Loppukurvi. Näin saadaan varmon kivilähti. Maaliin. Ja Alma. Oli Leena Salosen seurana. Joiden kilpailut tähän päivään päättyivät. Se on tuossa viestin edessä podiumilla. Kilpailusarjat tämän päivän osalta päätökseen. Matkaan. Hurja vauhti, siellä roikotaan reessä kynsin hampaan kiinni. Kyllä Mäkijärvellä. Oho! Se oli. Nytten. Tästä tulikin tuskien toivoa. Vilja kumossa, ei hätää. Noin pienellä laavastuksella päästään hurjaa vauhtiin. Näin lähettää, antaa merkin. Tuodaan pääse matkaan. Ja Eeveri tulee kyllä hirmuista kyytiä. Kaikki valmiina. Lähtee antaa merkin. Ja koira on irti. Ja siellä tulee hyvää kyytiä. Hyvä. Teemu Kaivola ja Tuomas. Aija Mäkiaho, Teemu Kaivola ja Tuomas Pärssinen. Nyt menee oikein. Ja ensimmäisenä koirahiihto, miehet ja naiset, 7.5 kilometriä, Laura Jortama. Ipun täältä alas. Kiitos. Onneksi olkoon Fitrokin Suomessa tehtyä tässä. Kiitos. Ja annetaan kunnon aplodit Laura Jortamalle. Ja sitten palkitaan koirahiihto, naiset, B-koirat. 7.5 kilometriä. Terhi Puttonen! Ja Terhillekin palkinnoksi Fitroxin palkinto.
Seuraavaksi palkitaan 1-2 koiran harrastusajakoajo 3,5 kilometriä. Kolmantena Laura Iire. Toisena Elli Pärsinen. Ja ykkösenä Iita Parikka. Mitali kolmikolle.